Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Hetki ei ole ehtinyt taas vierähtää edellisestä jaksosta, koska meillä on muutto päällä. Ei oikein ehdi tekemään mitään, mutta koska sieltä tuli uusin Mission Impossible-leffa, niin toki se piti mennä leffan katsomaan ja myöskin tehdä siitä arvostelu. Meikäläinen on tosi iso Mission Impossible-leffojen fani. Ja nyt tuli siis tää jo 8. osa tähän franchiseen. Leffa piti tulla heti edellisen perään, mutta siellä tuli näyttelijöiden lakkoa, käsikirjoittajan lakkoa, jne Hollywoodissa, ja sitten suunnitelmat hieman muuttui ja samoin muuttui nimi, koska tämänhän piti olla Dead Reckoning Part 2, mutta tämä onkin nimeltään Mission Impossible The Final Reckoning. Eli oletettavasti mahdollisesti se viimeinen Mission Impossible-leffa. Ja leffa tosiaan on nyt teattereissa ja sen kävin siellä melko nopeasti heti katsomassa. Ja kuten sanottua, olen iso franchise-fani. Aiemmat osat on nähty monesti, joten odotin tätäkin osaa innolla. Vaikka tämä edellinen osa hieman jätti ehkä kylmäksi, niin ehkä pitää myös ajatella tässä arvostelussakin, että tämä on niin kuin kaksiosainen elokuva ja pitää myös ajatella sitä kokonaisuutta myöskin, joten arvostellaan hieman niin kuin leffaa yksittäin ja sitten kokonaisuutena kaksiosaisen leffan niin kuin loppuna, huipennuksena. Ja otetaan arvosteluun myös hieman spoilereita loppupuolelle, koska muutama asia, mistä haluan puhua, ja en halua, että spoilantuu, jos joku ei ole vielä leffaa nähnyt. Ja mainitan myös tässä kohtaa, että jos katsot YouTuben puolelta, niin hei, pistä peukkua, pistä kanava tilaukseen. Muistuksi kellosta päällä näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Ja sen lisäksi Leffahullu-kanavan jäseneksi voi liittyä ja jäsenet näkevät esimerkiksi arvosteluja ennakkoon ja muita videoita, mitä tulee. Ja lähiaikoina on tulossa ainakin jonkunlaista videota myös uudesta leffahuoneesta, jota alan pikkuhiljaa järjestämään, ja kaikennäköistä muuta mukavaa tässä kesän aikana on tulossa, ja jäsenet näkee ennakkoon, ja on sieltä tulossa jäsenille myös kilpailuja ja niin poispäin. No niin, mutta sitten Final Reckoning arvosteluun. Sanotaan, että yllättäen tämä leffa ei ihan ollut ehkä niin final välttämättä, mitä mä ajattelin, mitä olisin halunnut sen ehkä olevan. Puhutaan hieman siitä spoileriosiossa, mutta en nyt yllättyisi, jos tällekin jatkoa jossain muodossa tulisi vielä. Taas kerran mennään tuttuun kaavaan. Ethan Huntti, läheisiä kuolee tai joutuu hengenvaaraan. Ja leffa myös muistutti niistä aiemmista menetyksistä melko paljon. Tämä leffa tuo mukaan tuttuja naamoja franchisen aiemmista osista, kuten edellinenkin esimerkiksi teki, ja vielä tulee lisää tuttuja naamoja, tuttuja näyttelijöitä ja hahmoja siis. Sanotaan nyt heti alkuun, että tästä jäi pikkusen lattea fiilis tästä leffasta, kuten siitä edellisestäkin. Ehkä se jotenkin se tekoälyentiteetti pahiksena ei ihan täysin niin kuin toiminut tässä. Vaikka sillekin niin kuin saatiin tämmöinen eräänlainen historia aiemmin tulleesta MI-leffasta, eli franchisen aiemmasta osasta, mitä ei niin kuin periaatteessa liity mitenkään tähän, mutta nyt se sidottiin tähän, mikä oli ihan hauska ratkaisu. Ja mä oon sitä mieltä, että ehkä se 6. osa on tämän sarjan paras osa edelleenkin. Tämä leffa on hiukan liian pitkä. Siinä on hiukan liikaa puhetta, vähän semmoista paikoin tylsää dialogia. Vaikka nostalgia on aina mukavaa, niin tässä sitä on paikoin tungettu pikkusen liikaa. Ja leffa muistuttaa lähes koko ajan niistä aiemmista osista. Ja näyttää ihan suoraan vielä niin kuin pätkiä niistä aiemmista osista. Tämä elokuvan alku, tai no jopa ehkä eka tunti, on pikkusen hidas ja paikoin tylsähkö, mutta sitten sen jälkeen alkaa meno ja meininki, ja loppu pitää kyllä tosi hyvin otteessaan. Kiitos hyvän toiminnan ja jännityksen, ja etenkin sukellusvenekohtaus, mikä tästä tulee, ja lentokonelentelyt, ja
ne Tom Cruisen hullut stuntit. Eli kyllä Tom Cruise jaksaa edelleen juosta ja tehdä hulluja stuntteja. Ja kyllä niin kuin heti leffan jälkeen tuli semmonen, että pitää niin kuin mennä katsomaan, että miten hitossa se on tehnyt nämä hullut stuntit. Siinä on aikamoiset stuntit. Trailerissa nähdään tämmöinen vanhan lentokoneen lentely esimerkiksi, tulee yksi sukellusstuntti ja näin, niin on aikamoista menoa ja meininkiä. Sitten kun tietää, että se on tehnyt ne itse, niin se aina vaan hirveä respekti kaverille. Äijä on 62 ja silti niin kuin painaa tollaisia stuntteja, niin huhhuh. Mutta tosiaan tämä on kaksiosainen leffa, eli tämä on periaatteessa part 2, vaikkei sitä enää nimessä näykään, niin pitää myös ottaa huomioon se ensimmäinen osa. Ja yhdessä tämä lähes 5-tuntinen spektaakkeli on kyllä oikeastaan hito hyvä päätös tälle sarjalle, josta siis on päätös. Harvoin välttämättä 7. ja 8. osa on missään elokuvasarjassa näin hyvä, ja siitä niin kuin hatun nosto kyllä tälle leffalle. No, puhutaan ehkä vähän myös tarinasta. Eli tällä jatkaa lähes suoraan edellisen osan tapahtumista. Ethan Hunt tiimeinen yrittää pysäyttää tämän tekoälyentiteetin ja sitten Huntin entisen tutun Gabrielin, joka on tämän entiteetin ykkösmies. Ja onnistuakseen tässä Huntin pitää löytää tämä kadonnut Sevastopol-sukellusvene, mikä nähtiin siinä ekassa part 1. Mukaan kuvioihin astuu myös hieman päivitetty Team Ethan Hunt sekä se että tässä on myös mukana Kittredge ja muut, jotka jahtaa sitten Ethania ja tämän jengiä. Ja kaikki on vähän niin kuin sitä mieltä, että entiteettiä pitäisi käyttää niin kuin omiin tarkoituksiin, kun taas Ethan aikoo tuhota sen. Eli aika samantyylinen juoni mitä edellisessä, mutta koska tämä on se part 2, niin tämä jatkaa aika hyvin sitä. Tämä on ihan selkeästi se kakkososa kyllä, ja nyt me saadaan niin kuin tälle tarinalle se päätös, ja varsin onnistuneesti kyllä. Puhutaan sitten hieman näyttelijöistä. Eli Tom Cruise tietenkin pääosassa Ethan Huntina vetää tietenkin tuttuun tyyliin hyvin Ethan Huntin roolin. Vähän semmoista vakavamielistä menoa, että Ethan Hunt on pikkusen myrtsinä ehkä maailman tilanteesta ja on vähän vaarallinen tehtävä, hyvin vaarallinen ja jännä tällä kertaa. Ja sitä hieman näkee, vaikka Ethanilla kyllä silmäkulmaan tulee pilkettä tässä leffan aikana. Myöskin Ving Rhames ja Simon Pegg nähdään jälleen mukana menossa ja tekeekin taattua jälkeä. Ja edellisessä osassa mukaan tullut Hayley Atwell toimii myös todella hyvin tässä ja häntä nähdään vielä enemmän, koska ekassa osassa hän tuli vasta puolen välin aikoihin leffaan mukaan tai jotain. Ja sitten on mukana tietty Esai Morales, joka näyttelee hyvin tätä pahista Gabrielia. Mukana on myös Nick Offermania, toimii varsin hyvin mukana, me nähdään aina Offermania, Janet McTeer, Holt McCallany, Hannah Waddingham, Tramel Tillman, Mark Gatiss ja Carrie Elfsiä, ja näitä osaa nähtiin jo edellisessä osassa ja osaan sitten uusia hahmoja, ja varsinkin Hannah Waddingham ja Tramel Tillman oli hyviä lisäyksiä ja varsin toimivia hahmoja tässä leffassa. Myös pari muuta tuttua hahmoa nähdään aiemmista osista, mutta jätetään ne vähän spoilerin puolelle, vaikkei nyt välttämättä spoilaa hirveästi, mutta varmuuden vuoksi jätetään ne ja puhutaan niistä hetken päästä. Mä tykkäsin siitä, miten kun tämä tekoäly on ottanut maailman haltuunsa ja sitten estääkseen tämän niin kuin totaalivallan pitääkseen aikeensa salassa, niin valtiot on ottanut käyttöön tämmöistä vanhaa analogista teknologiaa, ja Ethan Hunt muun muassa saa tehtävänsä VHS-kaseteilta, ja USA käyttää vanhoja analogisia sukellusveneitä, ja näin, niin tulee semmoinen mukava retrofiilis, mä tykkäsin siitä. Vaikka se hiukan mietin sitä tekoälyä, että toimiko se kuin hyvin, niin tässä on otettu aika hauskasti se huomioon, että mitä jos tekoäly tulee ja aikoo sitten tuhota, koska hän nyt aikoo saada
haltuunsa jokaisen valtion ydinohjukset ja aikoo sitten pommittaa ilmeisesti koko maailmaa ja luoda sitten uutta uljasta maailmaa. Ja se on tämän leffan se pointti. Tämä leffan on ohjannut jälleen Christopher McQuarrie, joka tuli mukaan 5. osassa. Ja hän on kirjoittanut leffan yhdessä edellisen osan kirjoittajan Eric Jernstedtin kanssa. Vaikka tämä alku on hieman tökkivä ja osa dialogista on pikkusen turhan paatoksellista, niin on tämä lopputulos silti varsin toimiva. Ja pitää ottaa myös mainita ne kamerakikat, jotka on tosi hyvin, varsinkin niissä Tom Cruisen huikeissa stunt-kohtauksissa. Siis Cruise ja McQuarrie on kyllä hienosti miettinyt yhdessä, että mihin sen kameran voi aina laittaa, kun Tomppa tekee näitä hulluja temppuja. Se on tosi tyylikästä. Ja edelleen nämä stuntit tosiaan tehdään siis itse, eikä millään tietokoneella vihertaustaa vastaan, niin siitä iso respect. Vaikka mä vähän jäin miettimään sitä, että olisi myös kiva, että joku muukin tekisi niitä stuntteja kuin pelkästään Cruise näissä leffoissa. Mitäs sitten? Arvosana ehkä. Tosiaan, kuten sanottu, tämä ei ehkä ole tämän leffasarjan paras osa, mutta jos ottaa huomioon tämän Part 1, niin tämä ehkä voisi nousta jopa leffasarjan 2. tai 3. parhaassa järjestyksessä. Eli tämä on varsin toimiva leffa. Mä sanoisin, että mä antaisin arvosanaksi ehkä sen 8,5/10, mutta jos ottaa molemmat osat huomioon, niin 9/10 on varmaan aika hyvä. Eli tässä on pakko olla nähnyt se Part 1, jotta tässä niin kuin voi nauttia kunnolla ja josta tässä on niin kuin järkeä. Puhutaan sitten pikkusen spoilereista. Eli nyt tulee spoilereita, pikkusen myös semmoisia isojakin spoilereita. Eli mä olisin jotenkin kaivannut sitä, että olisi ollut se final-leffa, eli Ethan Hunt olisi kuollut. Eli spoileri, Ethan Hunt selvii hengissä. Mä olisin toivonut sitä semmoista lopullista, vähän niin kuin Daniel Craigin Bondi kuolee siinä Craigin viimeisessä leffassa No Time to Die, spoileri, jos joku ei ole sitä nähnyt, niin mä olisin halunnut, sitä olisi ollut kunnon niin kuin final reckoning. Tai sitten olisin ehkä kaivannut, että Simon Pegin Benzi kuolee, hän haavoittuu leffassa sen verran, että olisi voinut myös se olla. No, Ving Rhamesin hahmo Luther kuolee tässä, se ei ehkä ollut mitenkään yllättävä, koska niin kuin, se oli melko arvattavissa. Hahmolla on joku sairaus, sillä on joku oma sairaala siellä, mikä oli vähän tyhmä, että sitä ei mitenkään selitetty, että miksi hänellä on oma sairaala, mikä tauti Lutherilla oli, ja sitten niin kuin hänet päästettiin pois päiviltä alkupuoliskolla, niin se oli vähän arvattava. Aina pitää joku Huntin tuttu tai kaveri kuolla. Ja sitten puhutaan niistä aiemmista hahmoista tosiaan, mitä tässä palataan mukaan. Eli kutosleffassa nähty IMFn pomo, tämä Angela Bassettin näyttelemä Erika Sloan tulee mukaan. Hän on nyt USA:n presidenttinä. Ja Bassett toimii tosi hyvin presidentin roolissa. Sitten tämä Sean Winhamin näyttelemä Briggs, joka tuli viime leffassa, niin paljastui, että hän on sukua Legacy-hahmolle, eli tämä ekan osan Jim Phelpsille, jota John Voight näytteli, ja Briggsin oikea nimi on myös Jim Phelps, sama nimi kuin Isukilla, vähän outo ratkaisu sinänsä. Rolf Saxon palaa mukaan, eli William Donlow, joka nähtiin ekassa leffassa, missä Ethan roikkuu sieltä katosta ja tippuu se veitsi ja näin, niin se holvi ja siellä on se joku CIAn analyytikkö, joka siis oli tämä Donlow, jota Saxon näyttelee, niin hän palaa roolinsa ja hänellä on itse asiassa isompi rooli, mitä siinä ekas leffassa. Ja varsin hyvä niin kuin, tuoda hänet mukaan ja hänen roolihahmosin kerrotaan, että saa kenkää siirtyy johonkin Alaskaan tai muualle, niin siellä hän on sitten elellyt kaikki nämä 30 vuotta tyyliin ja hauskaa, että saatiin hänet mukaan, niin hän lopulta oli ihan hyvä tarinankaari tälle hahmolle. Ja tosiaan Kittredge, joka myös oli ekas leffassa, nähdään myös tässä, kuten nähtiin aiemmassakin, ja Henry näyttelee varsin hyvin. Ja myös Bon Clementif nähdään tässä.
hänen Paris-hahmonsa palaa mukaan menoon, vaikka luultiin, että hän kuoli viimeisessä osassa, tai ainakin mä luulin niin, mutta nyt hän on mukana menossa ja kuuluu kunnolla tähän Team Hunttiin ja haluaa kostoa tälle Gabrielille, joten siksi mä halusin jättää sen tähän spoileriosioon, koska voi tulla jollekin yllätyksen, että joku myös muukin ajatteli, että hän kuoli ehkä viime leffassa. Mutta Clementine vetää varsin hyvin ja mä tykkään siitä, että hänen hahmonsa on tää ranskalainen ja puhuu vaan ranskaa, niin se on hauska lisä tähän leffaan. Noin, siinä oli tämmönen pikainen arvostelu Mission Impossible Final Reckoning-leffasta. Mä tykkäsin, mä suosittelen. Mission Impossible-leffat on aina sellaisia, ne pitää nähdä teatterissa, ne pitää nähdä mahdollisimman isolta kankaalta, mahdollisimman hyvällä äänentoistolla, ja tää on ehdottomasti sellainen, kannattaa katsoa isolta kankaalta. Mä melkein haluaisin nähdä tämän jopa IMAXilla, koska Cruisen nämä missionit on aina IMAXilla, mutta koska meillä on vaan tuolla Helsingin päässä IMAX-teatteri, niin en sinne nyt kerkeä mitenkään mene katsomaan, mutta oli kyllä hyvä meidänkin Raision Finkino Luxessa Aisen-salissa nähtynä ja varsin hyvin toimi siinä ja todella iso suositus. Käykää katsoa tää teatterissa. Mä katsoin just koton alkuun sen Dead Reckoning Part 1 samana päivänä, joten muistin aika hyvin sen, mikä on myös ihan hyvä. Kannattaa katsoa se alle, niin ehkä muistaa. Tää on melko helposti, jos sen on kerran tai pari nähnyt, niin varmasti myös muistaa, mutta mä otin sen alle, koska mä olin nähnyt sen vaan teatterissa kerran, niin nyt muistin sen paremmin, niin toimi tosi hyvin. Laittakaa he kommentteja. Miten Mission Impossible-leffat teille uppoo? Ootteko sarjan fani? Onko tullut nähtyä kuinka monet kerrat? Ootteko menossa katsoa tämän uuden? Tai ootteko jo nähnyt sen? Mitä mieltä olette tästä? Miten tämä toimi? Tai jos kokonaisuutena part 1 ja tämä, niin mitä mieltä? Mikä on teidän suosikki osa tässä leffasarjassa? Laittakaa kommentteja. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pist kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon tällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.